katsoa tämän tuosta ikkunasta pihalle ja siellähän näkyy kaksi Opelia ja kaksi Mersua. Ja nyt kuvataan ilman mikrofonia ja seuraava pätkä tullaan sitten mikin kanssa. Niin ja taas kuvataan pätkä ja tällä kertaa kuvataan sitten lisää mikrofonin kanssa ja pihalla on taas samat Mersut ja edelleen ja kaksi Opelia. Ja tässä tullaan sitten kolmas pätkä Sonilla. Ja tämä on sitten toisella mikrofonilla, joka kiinnitetään niin sanotusti klipsillä kiinni tuohon johonkin kalukseen. Ja se edellinen mikrofoni oli se Roden. Sitä minä käytän enimmäkseen tulee käyttämään vlogauksessa. Ja tämä mikrofoni, mikä nyt on, niin tätä käytän sitten kalastuksessa. Ja vielä loppuun GoProlla pätkä sitten. Ilman mikkiä, kun eihän tähän mikkiä voinut saada. Mutta tässä oli tämmöistä testiä. Ei muuta kuin näihin kuviin.